Tänään Teknologiaturvaajissa keskustellaan viestinnästä. Tänne studioon on saapumassa todellinen viestinnän ammattilainen, oikea superminglaaja, joka omien sanojensa mukaan roikkuu digikanavissa lähes koko hereilläoloaikassa. Hän on Minttu Lampinen ja sieltähän hän onkin jo tulossa. Mutta missä on meidän toinen vieraamme? Siellä. Hän on Heikki Vihinen ja edustaa viestinnän toista reunaa. Ei viihdy somekanavissa, mutta on meille kaikille tuttu teatterista, elokuvista ja lukuisista TV-sarjoista. Tervetuloa Minttu ja Heikki. Lähdetään ymmärryksestä liikenteeseen. Minttu, mitä viestintä sinulle tarkoittaa, kun puhutaan ymmärtämisestä? Mun nähdäkseni viestintää on kaikkialla ja kaikki viestii koko ajan. Ei sen tarvitse olla virallista viestintää ikään kuin yrityksen puolesta tai viestinnän ammattilaisen tekemänä. Ja niinhän sitä sanotaan, että jos joku ei ymmärrä tai ymmärtää väärin ehkä mun näkökulmastani, viestien näkökulmasta, niin pitäisi katsoa peiliin, että silloinhan viestiä ei liene lähetetty oikein. Mitäs sitten Heikki, kun siellä on kuitenkin aika paljon väkeä katsomussa, mutta aika paljon väkeä myös siellä lavalla, niin miten sä huolehdit siitä, että se viesti tavoittaa, se sinun viesti, ne näyttelijät ja sitten se teidän yhteinen viesti, ne katsojat? Niin, sehän on esimerkiksi teatterialalla justiin se, kaikkihan lähtee tietenkin siitä näytelmätekstistä, joka sitten annetaan ohjaajien, näyttelijöiden käsiteltäväksi, jotka sitten välittävät sen viestin katsojille ja katsojat viestivät takaisin sitten heidän ikään kuin tuntemuksiaan siitä itse näyttelijöiden työstä ynnä muusta kaikesta, mikä siihen liittyy, siihen teatteriesitykseen. Jos ajatellaan ensin niin kuin tätä teatteria, missä niin kuin se viestintä on ollut noin 2500 vuotta vanhaa ja näin poispäin, niin sehän on pysynyt tähän päivään niin kuin liikuttavan samanlaisena. Se viestintätapahtuma on samanlainen kuin silloin joskus antiikin Kreikassakin. Mutta toisaalta taas sitten se, missä tullaan tähän digitaalisuuteen, mikä on todella tärkeää myös teatterielämässä, on se, että joskus ennen vanhaa puhuttiin teatteriesityksistä tai elokuvista tai televisiosarjoista ikään kuin aamukahvin lomassa tai näin poispäin, mutta nykyään teatteriesityksistä palaute ynnä viestintä liikkuu salaman nopeasti kaikkialle maailmaan digitaalisessa muodossa. Ja niinpä se on vaikuttanut hyvin paljon myöskin teatteri-ilmaisuun. Mua kiinnostaa tuo palaute. Te ette saa tykkäyksiä ja peukutuksia tai ehkä saatte somet, mutta entä siellä lavalla livenä? Mistä näyttelijä tietää, että se on onnistunut? Kyllä se yleisöstä aistii, oli sitten tyylillä tragedia tai komedia tai mikä tahansa, niin yleisön reaktio, se välittyy aina esityksen aikana näyttämölle. Sieltä tulee semmoinen tietynlainen, mikä ihmeellinen, se on varmaan jonkinlainen inhimillinen pulssi, josta aistii ensinnäkin, että meneekö tämä yhtään niin sanotusti himaan, vai onko tuolla katsooko kaikki kelloa siellä, että niin kuin tämä ei kiinnosta mua yhtään. Ja sitten tietenkin, jos on komedia, jos komediassa kukaan ei naura kertaakaan 2 tunnin aikana, niin silloin kannattaa ohjaajan ainakin pyyhkiä hikeä kaljutaan, sekin on tullut tehtyä. Jos sä näyttelet tragediaa, jossa esimerkiksi rakkaus on jostain syystä saanut valtavan pettymyksen tai vaikka joku lapsi tai rakas on kuollut ja sit sitä näytellään kovasti siellä näyttämöllä ja sitten siellä ei yksikään henkilö liikutu katsomassa, niin silloinhan viesti ei ole mennyt perille. Niin. Tuosta mulle oikeastaan tulee mieleen se, että kun puhutaan tämmöistä ilmaisutaidosta ja niin kuin näyttämötaiteesta, niin miten paljon oikeasti niin kuin voi vapauttaa sitä viestinnällistä voimavaraa sillä, että ottaakin jonkun rooli? Hyvä kysymys. Mun näkökulmasta roolinkanto ei kauhean pitkälle vie. Kyllä varsinkin tuntuu nyt tällä hetkellä ja jokunen vuosi, että viestinnässä arvostettua tällaista aitoutta, rehtiyttä. Mehän rakastetaan somesta tällaisia behind the scenes ja joku kertoo avoimesti, mitä mulle kuuluu. Siellä näytetään, että somessa saatan olla näin kaunis, mutta tässä minä olen heränneenä tai synnyttäneenä tai niin kuin tällaisia hyvin rehtejä, ei enää niin kiiltokuvamaisia viestejä. Mä luulen, että roolinotto ei kantaisi näissä kauhean pitkään. Se paljastuu. Sitten ei oikein arvosta. Me tiedetään kaikki, että voi feikata tosi pitkään. Erikseen sitten ehkä, jos sä teet työksesi, kun monestihan firmalla on johto, toimitusjohtaja, jonka pitää ottaa ehkä niin kuin edustan firmaa rooli, joka voi olla hiukan erilainen, ei vaikka niin räiskyvä kuin hänen oma persoonansa, mutta silti kyllä se persona saa näkyä ja mä luulen, että sitä arvostetaankin, että se ei ole vain roolia, vaan sitä aitoa itseänsä. Mitä sitten, jos miettii niin kuin teatteria ja miettii hiljaisuutta? Mikä voima sillä on?
Siis mikään ei ole tehokasta hyvässä teatteriesityksessä esimerkiksi kun oikein ajoitettu täydellinen hiljaisuus salissa, mikä kollektiivisesti koetaan sen yleisön kanssa. Se on aivan huikea tehokeino. Hiljaisuus on erittäin hyvä tehokeino. Mutta se mitä tulee tuohon Minttu, kun sanoi noista rooleista ja miten sitä pitää niin käsitellä viestinnässä. Ja hän on aivan oikeassa. Mun mielestä siis aitous on aina voimavara. Muista sitten, että se on ensimmäinen 6 sekuntia, joka ratkaisee. Et näin on USA-mittarit näyttää, että ihmiset jaksaa nykyään somemaailmassa. Kun video tulee, se on 6 sekuntia, sitten päätetään jo, että eteenpäin. Että se niin kuin meidän huomios, tämä aikaväli, että me jaksetaan keskittyä, näyttää koko ajan pienentyvää. Ja samaa mä näen, kun mä vaikka analysoin nettisivun statistiikkaa, kun ihmiset tulee sivuille. Siinä ei kauhean montaa sekuntia viivytä. Ja ala kuluttaja tai yritykselle business, klikki, toinen klikki, niin se pudottaa aina tyyliin puolet pois. Se on tosi hurjaa. Ihmiset rakentaa tai firmat rakentaa nettisivujaan tänne sitä ja tätä. Siihen käytetään kymmeniä tunteja huippuammattilaisen aikaa, mutta sitten niin kuin ei se, vaikka kohderyhmä olisi oikea, niin me ei jotenkin malteta. Jokainen klikki netissä syö pois. Viestin tärkeydestä, Minttu, mun on pakko nyt viitata tuohon sun selän takana näkyvään kuvaan, koska se on meidän uuden brändin mukainen viestintäkuva ja siinä on varmasti mietitty nuo tekstit ja muut paikalle. Millainen prosessi tämä on ollut? Strategiastaan tuo lähtee. Eihän viestintä ole mikään oma saareke firmassa, joka yrittäisi kohti omaa maalia, vaan kaikkihan on linjassa siihen, että mitä yritys pyrkii tavoittelemaan. Tuo strategiakuva, mihin viittaat, on nimenomaan strategiaan tehty ja sitä korostamaan. Siinä ei pyritä kuvaamaan koko firman visio, missio, vaan ehkä näitä kärkiä enemmän, mitä on koettu nyt strategiseksi ja 3. Sehän on Tami Tamminen oikeassa 3 prinsiippiä, mutta mä tiedän, viestintäteoria on päätynyt ihan samaan tulokseen. Me muistetaan helpolla 3 juttua, niin saadaan. Tässäkin on nyt 3. Mahtuu siihen 6 sekuntiin. 3 juttua 6 sekuntia. No. Niin, koitettu ne strategiassa 3 kärjeksi sovittua asiaa nostaa esiin kuvan kautta, koska tiedämme, ihmiset ei jaksa lukea aina, että sitten jäisi ehkä joku visuaalinen muisto. Ja sitten on käytetty ihan mainostoimistoa myös tuohon viestin hiontaan, kun tuosta löytyy vähän pidempi tekstiversio myös. Hypätään sitten vielä tähän niin kuin brändimaailmaan tarkemmin, koska Minttu, sä oot ollut näitä digitaalisia brändejä rakentamassa ja siinä varmaan mietitään väreistä lähtien kaikkea. Ja sitten toiselta puolelta pöytää löytyy tämä kummelibrändi ja Parmas-brändi ja mitä kaikkea muuta sieltä vielä paljastuukaan tänään, niin kerro vähän brändin rakentamisesta. Saahan sitä rakentaa, malleja, teorioita löytyy kyllä, moniulotteinen juttu, mutta sitten loppupeleissä. Siksi, miksi mä sanon, että saahan sitä rakentaa, sehän muotoutuu vastaanottajan mielessä, miten mä koen ja näen. Se on ihan sama, mitä vaikka Pote tuossa yrittäisi mulle kertoa, kuinka diginatiivi hän on ja vaikka missä TikTokissa olla, mutta jos mä en koe häntä vaikkapa nyt digieksperttikuruna sit kuitenkaan, niin se on ihan sama, mitä sä rakentelet, jos ei se viesti välity. Ehkä kyse on silloin useimmiten, että kohderyhmä on väärä tai koitetaan kuoruttaa kakkua kauniimmaksi, kun se on. Pieni kuorutus on markkinoinnissa aina minun mielestä ihan ok, mutta taas se ydin pitää olla kunnossa. Eli se ydin pitää olla kunnossa, sitten siitä pyritään kertomaan. Eikä sekään nyt niin vaarallista. Mä ymmärrän hyvin, että ei kaikilla firmoilla ole varaa mainostoimistonkaan tehdä isosti näyttävästi. Okei, joku voi olla hyvin kotikutoinen, vaikkapa kun perheyritys ja pärjätä erinomaisesti. He on tekojen kautta lunastaneet sen brändin. Tällainen brändirakennushan on paljon myös sitä viestintää sisäistä ja ulkoista ja tekojen kautta. Et ei se ei ole vain se kaunis markkinointimateriaali, kuva tai tarina, vaan se rakentuu teoilla. Värit ja tietyt symbolit yleensä. Nehän on tietenkin hyvin tärkeitä, jos ajatellaan jotain taidealan brändiä. No ajatellaan nyt esimerkiksi Rolling Stonesista kieltä, Andy Warholin tekemää punainen kieli ja siinä. Se kuvastaa jotenkin semmoista yhtä maailman popmusiikkihistorian suurimmista brändeistä. Tai sitten jos mennään johonkin kummeliin, niin mehän ollaan niin värittömiä jätkiä. Se ei, mutta siis siinä taas se mutta mä ennemminkin kuin tällaiset niin kuin logot ja nää, niin mä kyllä komppaan Minttua ihan täysin tossa asiassa, että se ikään kuin
brändin rakentaminen on puoliksi semmoista tiedostamatonta siltä brändi, on sitten bändi tai joku instituutio tai joku komediaryhmä tai whatever. Jos ajatellaan jotain teatteria, joka toden totta on lähtenyt sieltä 2500 vuotta sitten muodostuu, niin nythän se ei ole enää brändi, vaan se on ikään kuin oleellinen osa jotain kulttuuriperimää. Ja se on niin kuin se brändi on muodostunut vielä instituutioksi, mutta ei sitä kukaan ole periaatteessa luonut. Se on niin kuin vaan hiljalleen tullut. Rollarit on 60 vuotta soittanut keskenään, niistä on hiljalleen tullut semmoinen maailmaa suurempi brändi tai Pepsi-Cola tai Kummelit on pelleillyt 30 vuotta ja niistäkin on tullut jonkinlainen brändi. Ja näin, se ikään kuin Minttu tuossa totesi, että se muovautuu hiljalleen jostain pitkäjänteisestä työstä, että sen brändin taaksehan on hyvä piiloutua. Ja sitä on hyvä käyttää hyväksi sitä brändiä siinä, että se viesti menee perille, jos sulla jotain sattuu joskus olla sanottavaa. Paljonko se antaa joustovaraa? Sitten toisaalta, jos on jotain hyvin vakiintunutta, niin sitäpä on vaikea lähteä muuttamaan. Ollaanko me brändiemme vankeja? Siinä on erittäin hyvä kysymys. Kyllähän se totta on, että se brändi määrittelee aika paljon, mitä tehdään. Ei voi kuvitella, että kummelijävät nyt alkaisi tekemään ihan tosissaan Hamlettia, jotain Shakespearein kuningasdraamaa. Se brändi se jotenkin niin kuin sen verran sua vangitsee, että sun täytyy olla sen verran järkevä. Ja sitä kautta täytyy myöskin kunnioittaa sitä brändiä. Ja yritysmaailmassahan brändi antaa firmalle usein, kun lasketaan niitä firmojen arvoja, niin se jonkinnäköisen höttö- tai abstraktiuskertoimen sen päälle. Nyt en tarkistanut maailman arvokkaimpia brändejä, mutta veikkaan, että siellä aika kärjessä on edelleen Apple, Coca-Cola. Eihän niiden firmojen ikään kuin tämä taloudellinen arvo, kun lasketaan, että minkä arvo ne on vaikka Apple, niin se ei ole vain se tuotantolaitokset ja henkilöt ja näin, vaan siinä on sitä brändiä, joka nostaa arvoa. Sen takia yleensä firmat on kiinnostuneita brändistä, että ei ole kyse vain ehkä siitä, mitä me pystytään laskennallisesti osoittamaan, että mulla on omistuksessa tai hallinnassa, vaan se brändi tuo siihen sit jotain vähän ekstraa, mistä ollaan valmiita maksaa. Vaatteet on hyvä esimerkki myös. Ja ollaan puhuttu yleisellä tasolla nyt niin kuin sen viestin perille saamisesta, mutta sitten jos me sukelletaan vielä tähän niin kuin teknologiaturvaajien maailmaan ja mulla on hyvin teknisten asiantuntijoiden kanssa tekemisissä, niin millaisia huomioita sä oot nyt tehnyt? Sä oot reilun vuoden Istekissä viestintää markkinointia tehnyt, niin onko siellä ollut jotain sellaisia niin kuin ylläreitä sulle? Ei ehkä, mulla on oma työhistoria pitkälti sieltä IT-alalta, mutta huomaan, että helpolla sokeutuu itsekin lyhenteisiin, teknologioihin ottaa annettuna. Pitäisikin muuten varmaan testata tuolla potella aina, kun nähdään tennishalilla, että miten ymmärtäisit seuraamaan väitteet. Johon sä oot monta kertaa testannutkin, eikä mä oon ymmärtänyt koskaan mitään. Sitten mä menen kirjoittaa ne uudelleen. Kun ideahan on ei viestiä vain itsellemme tai kaltaisillemme, vaan jos ja kun Istekin koskettaa yli 4 miljoonaa suomalaisen elämää, niin siinähän mahtuu jos jonkinnäköistä tyyppiä porukkaan, joita saattaa kiinnostaa, että mikä firma tämä on, joka meidän koulun järjestelmiä ylläpitää tai missä äiti on töissä. Niin haluaisimme viestiä suht kansankielellä, mutta teknologia-sanasto tekee usein sit vähän haastavaa. Ja iso firma, kuten Istekin, niin siellähän on joka lähtö, on röntgenlaitetta, on järjestelmää, kovaa asiantuntijapalvelua, kyberosaamista. Niin valtavasti erilaisia sertifikaatteja niihin 3 lauseeseen. Joo, tämä haastehan tuli vastaan silloin, kun strategiaviestintääkin pohdittiin. Että mukana, kyllä. Joo, halutaan tarinallistaa sitä, että kelle me halutaan se tarina kertoa, että itsellemme, ICT-ihmisille vai oikeasti niille, kenen toimintaa me turvataan. Jep. Tarinan kerrontaa. Istek tekee omassa toiminnassaan selkeästi perinteistä teatteria. Teatterihan on tarinan kerron. Mutta sitähän, ennenhän me kokoonnuttiin leirinuotioille. Sitähän nyt, mä rakastan, kun mä kerroin, että mä roikun koko ajan somessa, niin sehän on joku... Digiajan leirinuotio. Niin. Täällähän mun kaikki kaverit on ja katsellaan ja vaikka ne olekaan kavereita, niin ajanvietet tarinoille. Jos puhutaan sitten niin kuin viestimisestä ylipäätään ja tästä sokeudesta mennään niin kuin luottamuksen puolelle, niin onko se niin, että kun ihmiset on näin niin kuin face to face tai siellä teatterissa, niin se on aina rehellistä se viesti? Onko digimaailmassa enemmän niin kuin luotettavuusongelmia? No, teatteri on niin moninainen semmoinen inhimillinen tivoli ja sekasotku, että
ei voi sanoa, että siellä kaikki on 100% rehellistä. Ja omalla tavallaan teatteriesitykseen ja tiettyissä kohtauksissahan aina käytetään niin sanottua tämmöistä niin kuin fuulausta ja houkuttelua ja kaikkea sellaista. Tehdään kaikenlaisia teknisiä kikkoja jopa teatteritekniikan kautta, että hämätään. Että siis sinänsä siis tämä tämmöinen rehellisyys sinänsä, mutta se on vaan, tehdään kaikki sen eteen, että saadaan viesti meneen perille mahdollisimman tehokkaasti. Että tällaisia kikkoja, rehellisyys sinänsä ei ole varmaan, rehellisyys sinänsä terminä on ihan erilaista kuin mitä niin kuin teatteri aina on, mutta teatterihan esityksenä on aina rehellinen. Esirippu aukeaa, ihminen esittää ihmiselle. Kyllä. Se on rehellistä, mutta se kaikki muu saattaa olla aivan valhetta. Mutta toisaalta sitten, kun sä tulet teatteriin niin kuin vieraana katsojana, niin ehkä sä jo tulet sillä asenteella, että mä tiedän, että tämä on näytelmä. Tämä ei ole ehkä ihan totta, tämä on vähän totuuden tapaista. Mutta... Ja siinä me sitten yritetään sulle valehdella, että sä menisitkin siihen halpaan, että se tuntui ihan todelta. Ja mä en tajunnut, että mä oon teatterissa. Kyllä. Se näytteli niin hyvin, että mä luulin, että siinä edessä on Akseli Galeen Kallella. Hetken elämys. Niin. Ehkä elämys. Elämyksellisyys on, niin. Tulee sieltä. Mun mielestä on tosi hyvä, että muksuille opetetaan koulussa mediakriittisyyttä. Ja ainoita kohtia pahoittelen opettajalle, kun mä oon ottanut yhteyttä ala-asteen opettajaan, oli tällainen koe, missä oli, että uutinen on aina totta. Oikea vastaus oli kyllä, uutinen on aina totta, niin mä koin henkilökohtaisesti asiakseni, että mun pitää kyllä antaa palautetta, että siis uutiset ei ole aina totta. Mietitään nyt vaikka tällä hetkellä itärajan tilanne. Riippuu vähän, kuka sen uutisen on kirjoittanut, mistä kohtaa. Eikö historiastakin sanota, että se on voittajien historia? Se on aina vähän, kuka kirjoittaa, mistä näkökulmasta. Kyllä. Ja sehän on vallankäyttöä myös, mitä me jätetään kertomatta. Kun aikaisemmin kysyt hiljaisuudesta, niin myös tämä sanonta vaieta hiljaiseksi tai niin kuin jotain voi jättää pois, sehän rajaa kanssa ja ottaa sitä, niin kuin tekee vallankäytöksen, että mitä kerrotaan ja mitä jätetään kertomaan. Onko nyt tullut digiaikana sitten jotain ihan sellaista niin kuin uutta ilmiötä? No nämä deepfakeit esimerkiksi. Me saatetaan nähdä vaikka presidenttiehdokkkaamme saattaa kohta tanssia tuolla nakuna tai laukoo jotain hänelle hyvin erikoisia näkemyksiä. Kaikki vaikuttaa ja näyttää aidolle, ääni on oikein, henkilö on oikein, vartalo, sä tunnistat oikein, mutta se ei olekaan hän. Miljoonille ihmisille se menee ihan täydesti. Sanotaan tämmöinen, mulle tulee mieleen aina tuosta tekoälystä, kun puhutaan, että mitä se tekee, niin aikanaan digitaalisoituminen kun on tullut, niin sehän on valtava helpotus maailmalle. Sehän on ihan mielettömän hieno iso keksintö. Mutta sen kanssa täytyy olla tarkkana. Ja tämä on miettinyt, mitä tekisin työkseni, jos olisi vaikka 60-70-luvulla. Mä tykkään markkinoinnista ja viestinnästä, mutta musta tuntuu, että se on niin kuin oma ala. Mä en ole graafikko, mä en kuitenkaan ole ehkä mikään myöskään mestaritekstinluoja. Digi tuntuu hyvin omalta. Mitähän hittoa mä tekisin, jos ei olisikaan digi? Sä sopeutuisit siihen aikaan ja lahjakkaana ihmisenä sä löytäisit ihan varmaan myöskin markkinoinnin alalta hommia, jos sä haluaisit. Ja sitten sä lähtisit kehittämään digiä 70-luvulla. Sä olisit Minttu Digilampi. Mulla olisi sellainen pieni autotalli, jossa mä kehittäisin tietokoneen. Ja kyllä. Sieltä se lähtisi. Déjà vu. Yksi mun lemppariajatuksia, että kuka pärjää nykypäivän, ei sen tarvitse olla viestintämaailmassa, ylipäätään työmaailmassa. Mä en tiedä kenen lause se on, mutta tykkään sitten se alkuperin englanniksi, että kyky oppia nopeammin kuin muut antaa sen kilpailuedun. Mun mielestä se toimii tosi hienosti, että pitää koko ajan mukautua ja hakea uusia. Kyllä. Ainakin minun alalla korostuneesti se, mikä toimi vuosi sitten, ei ole enää ehkä tai paras ratkaisu. Ja tostapa on, kuulkaas, nyt hyvä sitten ruveta pikkuhiljaa pistää tätä jaksoa pakettiin ja ilman haasteitahan me ei teitä tietenkään täältä pois päästetä. Eli nyt viestinnästä on puhuttu ja moninaisia näkökulmia tuotu esille ja nyt on teidän aika sitten haastaa meidän katsojat jollakin viestintään liittyvän teemalla. Mä ajattelin, että minä pelaan tennistä. Haastematsi. Mä häviän aina Mintulle. Sen haasteen te voitte toteuttaa sitten vaikka tämän kuvaustession jälkeen, mutta nyt haaste viestintään liittyen tuonne katsojien suuntaan. Viime aikoina on paljon puhuttu Finlandia kirjallisuuspalkinnosta, niin mä haastan kaikki lukemaan kirjan ja sitten mä haastan kaikki menemään katsomaan teatteriesityksen, jonka jälkeen digitaalisesti antaa palautetta vaikkapa seuraavana päivänä tästä teatteriesityksestä ja siitä kirjasta. Wow. Pistä paremmaksi.
Tämä on kyllä vaikea. Mitähän mä nyt keksisin tähän? Mä kohtaan usein sitä, että saan palautetta tai minulle kerrotaan, että olisi kiva ollut kuulla lisää. Haluttaisiin kuulla vaikka isossa firmassa lisää, että mitä meillä tapahtuu, niin kun mielestäni viestintä kuuluu meille kaikille, niin mä kysyisin, että mikä estää sinua viestimästä? Tyypillisemmät syyt on ajanpuute tai muu, mutta oikeasti. Mikä estää, ettei me viestittäisi, kun me halutaan kuitenkin kuulla niitä tarinoita? Wow. Yep. Hyvät haasteet on nyt pöytään heitetty ja niin kuin näiden haasteidenkin perusteella kuulee, niin ei tämä mahdoton juttu ole. Mutta ehkä tähänkin täytyy hieman ajatusta laittaa ja oikeasti vähän miettiä sitä, että miten tämän homman saisi tehtyä hyvin ja niin, että se tavoittaisi sinut kuulijana ja katsojana. Kiitos kun olit mukana. Kiitos Minttu. Kiitos Heikki. Tulkaahan taas mukaan niin